sinä alas, otan kuvit alas. Otro päällä. Takana Antti. Vasen polvi takana vaan. Varo siltaa, varo. Ja jalat yhdessä Antti vaan. Käsi pitkälle vaan. Vaan pitkälle vaan. Varo siltaa. Paino alhaalla Antti vaan nyt. Pese alhaalla vaan. Kiso tilaa, niin jalat yhteen. Noin hyvä. Painetta naamaa. Minuutti mennyt. Vai vaanoista arkiarvia. Sitä Antti nouset ylös taas. Nouset ylös ja menet kerran painot johonkin. Vasen käsi alle. Käy pois sieltä. Käy vaan. Ammarin, ganz ruhig weiter schaffen. Komm, Junge. Ganz minuutti jälleen. Weiter geht's, komm. Immer schön dranbleiben, Martin, komm. Ylös vaan ja ohi.